moi moi. Koirankiksi kuolee nyt. Miten tää tyyppi jäi tähän eteen? No niin, let's go. Walter, Hei, Walter White. Pysähy. Walter White, pysähdy. Tiedätkö mitä tapahtuu Walter White siinä sarjassa? Mitä vittua? Tiedätkö, Mitä vittua mä näen? Walter White, sulle tapahtui... Kaksi Jesse Pinkman, missä oli Walter White? Walter White, tällä tapahtui siinä sarjassa. Sille tapahtui tolleen. Tää vittua täällä tapaa. Sä et nähnyt. Joo, mutta täällä on yhteensä 2 Jesse Pinkmania. Kelatkaa tätä säkää. Tää on jotain ihan näkemätöntä. Sä kuolet. Nyt kuolee kuin Mikael. Walter White. Hyvät herrat, puhukaa suomea. Voi vittu. Mä syytän sua Mikael taas. Missä sä oot Mikael? Okei, mä en tapa sua. Pysy paikoilla sit. Mitä? Toisinpäin. Kerro toisinpäin. Mitä? No mitä? That's us! That's so us! Ja also. Tappa nyt. Okei. Tuu. Kyllä. Toi oli sus. Hei. Mut sä tapoit 9 meistä. Joo. Meitä oli... Se koira. En mä tiedä vittu. Vittu se oli hyvä, mä huusin ihan täysin. Niin huusi. Go to hell. Oota, mä nopeen modata taas. Fuck you. Make him fucking die. Yo, what the fuck happened? Get your bitch ass here, man! Sitten unohtu se. Meidän unohtu se. 6 Se mitä meidän pitää aina. Noniin. Nothing. Roach. Oh my god! Nothing. I was shooting at nothing. Mitä täällä tapahtuu? Älä vittu. Jesse, älä vittu, se on minä. Joo, sä ammuit mua ton verran, saatana. Ei! Risumies! Sinä vittu runkkari, oot sä miettinyt vittu, miksi sun isä lähti? En oo kyllä miettinyt. Ei kun siis mä sanoin tolleen. Mä otan toisen naatin kiinni. Voi. Defu. Mitä pitää hautaa sit Defulla? Niin... Ei kun väärä. Pitää haut. Ei oo oikea aika. Tiputa vaan naatti. Tuon puoleiseen, hyvä ystävä. Granaatit valmiiksi. Heitin jo. Hyvästi. Oi vittu, heitin itteni tuon oman naatil. Tulen mä muistamaan sinut. Mä heitin itteni oman naatil vahingossa. Vittu. Ammun ne. Kuka se oli? Kumpi se oli? Oliko se sinä? Ei. Kuka ton ampuu? Mitä te venaatte? Tulkaa! Vittu Jesse Pinkman, vittu sun kanssas! Älä oo vammanen ja peli kamoja saa. Niin. Se ei ollut se. Kuka se oli? Oliko sinä? Oliko siinä? Ei. Kuka sitten? Siis. Siis... Ei. Näytä Voit sä silmiä. vittu kuolla? Onko se mikro mukana? Kenellä on se mikro? Mulla ei oo mikro. Se on mulla. Mitä vittu sä teet asialle? Anna täällä se mikro. Tai vittu mitä? Tää sun pää räjähtää. Ootko varma? En. Niin. Lähde vittuun siitä sitten. Se on modi. Vittu. Mä arvasin näin vittu. Hei vittu se oli paska, mulla on se mikro täällä. Mä menen pistän nuken päällä. Vittu.
Mercy! Aika kova. No, pitää lopettaa.